No niin, morjesta vaan kaikille. Katsotaanpas mitä Manowar vinyylilevyjä meikältä hyllystä löytyy. 1983. Into Glory Ride. Kova lätti. Kokoonpano. Ross the Boss. Joey DiMaggio. Eric Adams. Scott Columbus. Kovia kappaleita. Warlord, Secret of Steel, Gloves of Metal, Gates of Valhalla, Hatred, Revelation, March for Revenge. 1983. Sign of the Hammer. 1984. Ja tämä on hieno uusinta painos. Vuodelta 2009. On nätti. Kokoonpano, kitara, Ross the Boss, rummut, Scott Columbus, laulu, Eric Adams, basso, Joey DiMaggio. Ja kovia kappaleita. All Men Play on Ten, Animals, Chore on kova, Mountains, Sign of the Hammer, The Oath, Thunderpick, Guyana, on kova kappale. 1984, Sign of the Hammer. Ja samana vuonna tehty levy, Hail to England. 1984. Ross the Boss, Eric Adams, Joey DiMaggio, Scott Columbus. Ja on kova kappalelista. Blood of My Enemies. Maailman yksi kovimpia kappaleita. Eat, don't, I die. Kill with power. On kova. Hail to England. Army of the Immortals. Black Arrows. Bridge of Death. Debyytti 1982. Patrol Hymns. Ja tässä on kova levy. Ja tämä on uusinta painos vuodelta 2010. Ja tässä oli harmaa vinyyli. On nätti. Ja on hieno tuo sisäkansi. Ja itse kanne tietenkin. Ja kokoonpano, Ross the Boss, Joey DiMaggio, Donny Hamtzik, Eric Adams. Ja on kovia kappaleita taas jälleen kerran. Dead Tone, Metal Days, Fast Taker, Shell Shock, Manowar, Dark Avenger, William's Tale, Battle Hymn. Tämä on kovaa levy. Warriors of the World. Ja kovaa levy on tässä. Ja tämä taittaa olla vuoden 2002 painoskin. En ole kyllä ihan varma, mutta todennäköisesti. Tämä on seinällä ollut tämä levy meikäläisellä.
kuvalevyt kuuluu olla seinällä. Tätä tuo tuonne vielä. Ja kovia kappaleita. Call to Arms on kova aloitus. Sitten levyn paras kappale meikäläiselle aina ollut To Fight for Freedom. Nessun Dorma, Valhalla, Swords in the Wind. An American Trilogy, The March, Warriors of the World United, Hand of Doom, House of Death, Fight Until We Die. Tykkään tästä levystä. Tuot 1992, The Triumph of Steel. Ja tämä on uusi tapaimus. Avattavat kannet ja punaiset vinyylit. Ja tämä oli vuodelta, tämä uusi tapaimus 2011. Ja on upea sisäkansi. Ja itse kannet tietenkin. Verenpunaiset vinyylit. On nätit. Manowar. Kaksi kertaa on livenäkin tullut nähtyä Manowar. Molemmat on Oulussa nähty. Mitäs tällä piti vielä? Joo. No niin, katsotaan kappaleita. A-puoli. Achilles, Agony and Ecstasy. In 8 parts. Part 1 ja part 2 on B-puolella. C-puoli. Metal Warriors. Ride the Dragon. Spirit Horse of the Cherokee. Burning. D-puoli, legendaarinen kappale, The Power of Thy Sword. The Demon's Whip, on kova kappale. Ja hidas kappale viimeinen, Master of the Wind. 1992. Siinä on toinenkin painos, tässä on mustat vinyylit. 1987. Fighting the World. Ja tämä on ensimmäinen Manowar-albumi, minkä lapsena kuulin. Ja summassa osti Anttilasta. Iisalmessa. Menin levyhyllylle ja pläräilin siinä CD-levyjä kahteli. Että onpa hienon näköiset kannet tuossa levyissä. Mikä ihme bändi tämä on ja menin kotiin ja pistin soimaan ja siitähän lähti Fighting the World rummut liikkeelle ja siitä lähti on kuunneltu yhtyettä Manowar. Että kova avauskappale. Fighting the World. Blow your speakers. Carry on. Hieno kappale. Violence and Bloodshed. Defender. Drums of Doom. Holy War. Master of Revenge. Black Wind, Fire and Steel. Siinä on levyn paras kappale. Kokoonpano, kitara, Ross the Boss, rummut, Scott Columbus, basso, Joey DiMaggio, laulu, Eric Adams. 1987, Fighting the World. Ja tämä on uusi tapainus, mustat vinyylit. Tai musta vinyyli, tässä on yksi vinyyli. Joo, niin on. Katsotaanpas, miltä se näyttää. Manowar, hieno etiketti. Oliko täällä joku liite?
Sitten hypätään vuoteen 1988, Kings of Metal. Ja tämä on uusinta painos, avattavat kannet. Upea painos onkin. Ja tässä on upean väriset vinyylit. On kaunis väri. Todella kaunis. Tätä kyllä rupean nyt kuuntelemaan seuraavaksi. Eric Adams, Scott Columbus, Ross the Boss, Joey DiMaio. Ja on kovaa kamaa. Fields of Fire, Kings of Metal, Heart of Steel. Hieno kappale. Sting of the Bumblebee, The Crown and the Ring. Kingdom Come, Hail and Kill, The Warrior's Prayer, Blood of the Kings. 1988. Ja kova lätty. Ja täällä on toinenkin. Tässä on musta vinyyli. Joo, tämä on yhden vinyylin versio. Ja tämä oli kahden. Jep. Siinäpä oli meikäläisen Manowar vinyylit. Nyt ruvetaan kuuntelemaan. Ei muuta. Moro!